keskitytä siihen. Oikein hyvää maanantai-aamua täältä Savonlinnasta. Minä tulin tänne eilen illalla mun vanhempien kanssa samaan aikaan, kun äiti tuli vähän pidemmältä reissulta. Niin ajattelin, että nyt on hyvä aika tulla itsekin muutamaksi päiväksi nauttimaan savolaisesta seurasta. Me kuvasin viime viikollakin videota, tai yritin kuvata, mutta siis mulla oli vähän paska viikko. En todellakaan tiedä miksi, mutta vähän jotenkin sellainen, ei ollut hirveästi fiilistä, niistä ei ollut myöskään hirveästi fiilistä kuvata. Plus, että me on tällä hetkellä keskellä raivokasta tarjouskauppaa, koska siis me löysin asunnon, minkä me haluan, mutta joku muukin haluaa sen. Niin nyt me ollaan käyty raakaa, brutaalia tarjouskauppaa siitä, ja nyt me ollaan tavallaan niin kuin all in. Me päätin eilen illalla, että nyt laitetaan kaikki sisään, kaikki panokset näytetään vastustajalle ja katsotaan miten käy. Mutta minun kyllä vähän pelottaa, että minun panokset ei välttämättä riitä, koska ne panokset on tässä tapauksessa raha ja toisilla sitä on enemmän kuin toisilla. Se on siis tarjouskaupalla se asunto ja tarjouskaupassa on se idea, että yksi tarjous on voimassa aina 48 tuntia ja myyjä voi siis hyväksyä tällaisen tarjouksen aikaisintaan 44 tunnin päästä, kun se tarjous on annettu. Eli tässä on nyt vietetty aika piinallista 44 tuntia, josta on tosiaan enää jäljellä ehkä noin 30. Mutta se ei silti vie sitä piinallisuutta pois. Nyt me vähän suunnittelen, että mitä me haluan täällä tehdä, mitä me haluan kuvata, ja niin, siinäpä tärkeimmät. Kuulemma ruoka-askivaiheessa olisi 16.30, ei muita vaatimuksia. Ja hyvä, että en ole vielä laitettu, että koska en olisi kyllä ikinä arvannut, kuka tää on. Minulla alkaa vajaan puolen tunnin päästä lainaneuvottelu jälleen kerran. Mä en edes muista, mitä me on puhunut näillä videoilla, mutta me on käynyt lainaneuvotteluja eri pankkien kanssa, koska me haluun. Se on sen verran iso juttu, että siinä haluaa kyllä olla varma, että saa parhaan mahdollisen diilin. Mutta siis minun mielestä nuo asiat on vaan jotenkin niin superahistavia, koska me en oikeasti ymmärrä niistä juuri mitään. Siis totta kai me on ottanut asioista selvää, mutta me silti ihan täysin ymmärrä kaikkea. Ei me nyt siis tyhmä ole, että kyllä me ymmärrä, mitä tarkoittaa korkoprosenttia, mitä tarkoittaa marginaali YMS. Mutta kuitenkin nuo vaikeita asioita minulle. Mä en oo tällaisissa raha- ja talousasioissa hirveän hyvä, mutta mä haluan oppia. Eihän niitä opi muuten kuin tekemällä, toivotaan vaan, ettei opi hirveitä virheiden kautta. Siis mä oon oppinut nyt jotenkin viimeisen ehkä puolen vuoden aikana käyttämään huulipunia. Minä. Jotenkin myös tuntuu, että aikaisemmin mä olin silleen, että jos me haluan meikata jotenkin vähän enemmän, niin sit me laitan niin silmiin enemmän meikkiä. Nyt on tullut vähän sellainen, että okei, että huulipuna, wow. Ja siis mä en tiennyt vielä kuukausi sitten, että on olemassa primeri huulille. Mä en tiedä teistä, mutta minulle tuli jotenkin sellainen tosi ekstra olo siitä, jos laittaa jotain sellaista tuotetta, mitä muut ei näe. Koska eihän kukaan näe, että me on laittanut, hei, mulla on huuliprimeria täällä mun huulipunan alla. Ei kukaan näe sitä, mutta mä tiedän, että se on siellä ja minulle tulee siitä ekstra fiilis. Niin siis, myös tuntuu vähän, että me en ole tykännyt aikaisemmin sitä varten käyttää huulipunaa, että mulla on ehkä ollut huonoja huulipunia. Teet, koska sitä on koko ajan joutunut pelkäämään, että milloin ne leviää ja milloin niistä ei enää jäljellä yhtään mitään, mutta nyt kun on tutustunut ehkä sit vähän parempiin huulipuniin. Niin, heti kun ei tarvi koko ajan miettiä sitä, että missähän ne menee tällä hetkellä ne huulipunat. Niin, niistä tuli jotenkin hyvä fiilis, tai vähän semmonen feeling myself. Okei, mä nyt teen tästä jotenkin tosi iso asia, mutta ette ymmärrä, tää on minulle iso asia, koska mie en oo hirveästi käyttänyt huulipunaa. Nyt! Karoliina Tuominen? Joo, kyllä, olen varautunut. Joo, kyllä. Siis minun on pitänyt kirjoittaa tällaisia puheluita varten itselleni oma osoite, oma henkilötunnus ja oma nimi ylös, koska siis minun jännittää oikeasti tärkeät ja oikeasti vakavat puhelut silleen, että minun pelottaa, että minun jännittää ne niin paljon, että minä unohdan, että missä minä asun tai mikä minun henkilötunnus on. Ja jotenkin en minä ainakaan kyllä myöntäisi sellaiselle asuntolainaa, joka ei muista omaa nimeänsä tai omaa henkilötunnustansa. Tähän sitä on tultu. Paperikartat. Me on nyt yrittänyt ottaa tavaksi, että jos me teen vaikka päivän kotona töitä tai aamupäivän tai muuta, niin sit kävis aamulla tai sitten keskellä päivää vähän kävelemässä, että käy kaupassa tai postissa tai sit ihan vaan kävelemässä. Nyt me menen käymään postissa, mulla on tullut sinne paketti. Let's see what we have here. Mustaa, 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 pinkkiä. Wow. Mennään tämän ensin minun lempparin. Uusi ponnari. Uudet kengät. No edelliset mustat meni rikki. Niihin tuli reikä siihen niin kuin varpaiden kohdalle. Mä en ikinä muista näiden nimiä. Ne on tosi vaikeita nimiä. Arkyn.
tämmöset. Kaikki, jotka tietää mitä me on värimieltymyksissä, niin tietää, että me en välitä hirveästi pinkistä, mutta me on nyt löytänyt itsestäni sellaisen niin kuin, pinkin puolen. Hetki vaan, niin me etin teille yhden lipun. Tämä Mäkin huulipuna värissä Candy Yum Yum. Kattokaa sitä. Ja sit kattokaa tätä. Mä en tiedä, näettekö te sitä, mutta Match Made in Heaven. Tätä samaa settiä. Tällainen vähän kropattu paita. Sitten tällainen T-paita mekko. Meidän viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä. Jumpsuit. Ja tässä on vähän niinku tällaiset, noissa blazereissa on tällaiset. Tarkoitin siis tällaista kaulusta. Nää oli saatu Junkyardilta. Kiitos Junkyardille. Ja linkit löytyy tuolta alhaalta tuttuun tapaan. Siis meinasit sen nyt syödä sen siellä? Ei, mennä. Sä otit vaan kuvan siellä. Hei, onko se ollut sit sun mielestä niinku jotenkin aitoa? It might have something to do with the great education, because they're so lovely. I think it has something to do with the... Whack it, girl, whack it! Täällä meitä odotetaan. Tällaista hyvää. Oi, toi on... Entä? Se on... Hänellä on huomenna synttärit, niin nää on nyt sit sun synttärikahvi. Hei onnea! Hei oi! Kahvilta kahville. Tauvojumppa! Ja mitä tehdään? No. Ja sitten muistat ojennus ja oikein kyykki. Ojennus! Jarryy ja... Jarryy ja... Ja sitten... Nyt mä menen kassalle. Pitää muistaa pitää taukojumppaa välissä. Me teemme täällä yhdessä töitä. How lovely is this? Se on välillä paljon mukavampaa tehdä yhdessä. Vaikka tekisikin epäsosiaalista hommaa, niin silti tuntuu sosiaaliselta. Kun on toisen ihmisen kanssa samassa tilassa. Joulu tulee, oletko valmis? Aloitetaan tälle ajoissa. Jep. Oho. Tosta katsotaan kuvia. No, siitä jotenkin. Siinä. Tänne. Joo. Mitä oot vetänyt? Tripil. Mitä oot vetänyt? Äiti sanoi, että mä oon lahja tänne erityiskunnalle. Oli kyllä. Tässä on nyt tällainen suhteellisen horror-valo, mutta tilannepäivitys asunnon ostamiseen. Se oli näin lähellä minun se kämppä. Ja me aloin jo itsekin uskoa siihen, että nyt se on minun... Kunnes siihen tarjouskauppaan tuli joku kolmas mukaan. Joku kolmas siis, joka ei vielä aikaisemmin ollut siinä. Siis koska siinä oli mie ja sitten yksi toinen, jotka palloili niiden tarjouksien kanssa. Ja sitten tää yksi astui kuvaan. Ja pakko sanoa, että siitä tuli ihan sikapaska fiilis, koska me oli jo alkanut luottaa siihen, että okei, toi kämppä on meun. Siis me oikeasti rupesin jopa miettimään jo kaikkea sisustusjuttuja. Ja... Mutta eilen illalla me sitten päätin, että se on oikeasti sellainen kämppä, minkä me haluun. Ja sitten me päätin, että... Fuck it, all in. Tai oikeastaan enemmänkin kuin all in. Vähän enemmän, mitä ehkä olisi rahaa. Tai siis en ole tietenkään niin kuin, tarjonnut mitään, mitä ei ole mahdollisuuksia maksaa, mutta sanotaanko, että tuo summa jo kiskoo aika kuiville pankkitilin ja lainat ja kaikki. Mutta ei maha minkään. Nyt sormet ristissä, jos 24 tuntiin kukaan ei tee sit korkeampaa tarjousta, niin sit se on minun. Ei pitäisi olla vielä liian toiveikas, mutta me ei vähän ole. Tämän verran. Niin. Joo, se käy hyvin. Ihanaa, kiitos. Jes, kiitos samoin. Moi moi. Me menen viikon päästä allekirjoittamaan asuntokauppakirjan. Tässä on tää seinä, et voitte nähdä tässä ihan valkoinen seinä. Me vietettiin näin sunnuntai-aamun kunniaksi tämmönen jääkaapin siivoustalkoo. Eli me revittiin kaikki mahdollinen ulos sieltä ja putsattiin ja puunattiin ja heitettiin kaikki semmonen safka pois, mikä olisi ehkä kohta itsekseenkin kävellyt pihalle tuosta jääkaapista. Ja kyllä, siivoaminenkin voi olla kivaa.
Me tehtiin se yhdessä ja siinä samalla pystyi vähän rupattelemaan ja sitten me tehtiin sen jälkeen vielä banaanilettuja. Vähän sellaiseksi aamupala/brunssiksi. Ja minä en ole hirveästi nyt viikonloppuna kuvannut mitään. Mut perjantai alkoi ihanasti sillä tiedolla, että mun tarjous oli hyväksytty asunnosta. Eli it's gonna be mine. Ja Sannin keikalla, joka oli aika energinen ja räjähtävä. Hän kyllä tietää, mitä hän tekee. Ja nyt me laitan vielä muutamia papereita vakuutusyhtiöön, koska minä en ole laittanut loppukesän siitä tapaturmasta vielä vakuutusyhtiölle kaikkia papereita. Ja nyt minä tajusin, että minä tarvitsen joka ikisen pennin. Minä on tosi huono kaikissa näissä vakuutusasioissa, koska minä on vähän silleen, että no okei, jos siinä saa 20 takaisin, että lähettää sinne paljon lappusia ja tekee, no kirjoittaa, että mitä on tapahtunut ja siihen pitää oikeasti nähdä jopa vähän vaivaa. Niin sitten minä on aina ollut vähän silleen, että no että parikymppiä, että ihan sama. Mutta nytkin minulla oli jäänyt muutamia semmoisia parin 30 juttuja laittamatta sinne ja yhtäkkiä niistä tuleekin melkein 100 €. Ja se on kuitenkin aika paljon rahaa, etenkin koska olen kohta erittäin velkainen. Ja minä olen nyt huomannut, kun minä olen kuvannut näitä viikkoja, että minä en jotenkin osaa kuvata treenaamista. Tai että vaikka se on aika iso osa kuitenkin minunkin arkea, niin minä en vaan osaa ottaa kameraa. Ei minä edes oikeastaan tiedä, että kuka haluaisi nähdä minut kirkkaan punaisena hikoilemassa kuin raiskaaja. Mut niin. Tämmösen havainnon me on tehnyt. Moi pitää mennä, uuni jäi ulos. Sin suomalainen on pohjan tähten alla. Tää koti muu.